Morjesta moi ja tervetuloa jälleen kerran paljon toivottuun villit valokuvausvinkit osion pariin. Tänään mä ajattelin puhua teille hieman linsseistä ja siitä, miten näillä pystyy ottamaan hieman valtavirrasta poikkeavia kuvia. Mä sain Rajalalta testiin tämmösen Canon 5D SR-kameran. Se oli mulla vaan muutaman päivän lainassa, joten mä en ehtinyt kovin syväluotaavaa testiä siitä tekemään, mutta oli silti siisti päästä näkemään ja muokkaamaan niitä kuvia, mitä siitä tuli. Se oli hurjaa, miten yksi kuva saattoi viedä 85 megatavua, mikä on mun mielestä aivan sairaan paljon. Jos mä kuvaisin semmosen perus hääkuvauskeikan tuommoisella kameralla, niin ne kuvat veisi 170 gigaa. Tuossa kamerassa oli 50 megapikseliä ja mulla oli lainassa myös semmonen Canonin 35mm L-sarjan linssi. Ja tuo linssi osasi ottaa kaiken irti siitä 50 megapikselin kennosta. Ja voi pojat, kyllä siinä riittää pikseleitä rajattavaksi jälkikäsittelyssä. Ja siitä päästäänkin päivän aiheeseen, eli linsseihin. On hyvä olla semmoisia kunnon linssejä, mitkä toimii tilanteessa kuin tilanteessa. Varsinkin kaikilla kuvauskeikoilla pitää olla semmoinen linssi, mikä toimii varmasti. Mutta ainoa ongelma, mikä mulla on tämmöisten huippulinssien kanssa, on se, että näistä puuttuu semmoinen tietynlainen tunnelma. Ja sen takia mä oon innostunutkin kuvaamaan aika paljon tämmöisillä vintage-linsseillä, varsinkin jos mä otan jotain potretteja semmoisissa tilanteissa, kun mulla on aikaa vähän säätää. Nää on melko vaikeita käyttää, nää on manuaalitarkenteisia, eikä oo mitään hienoja tarkennusjärjestelmiä sun apuna siinä vaiheessa, kun niitä kuvia otetaan. Mut se näissä on hienoita, että näillä saa aivan sairaan nättejä ja tunnelmallisia kuvia. Multa löytyy esimerkiksi tämmönen Helios 44M 58mm linssi 2.0 aukolla. Ja vitsi, että tällä saa kivoja kuvia. Tähän tarvii tämmösen adapterin, että tää toimii digijärkkärissä. Tää ei tosiaankaan maksa paljon. Ja tosiaan tää kierre, mikä tässä on, on M42. Elikkä kaikki nämä vanhat linssit, suurin osa niistä on tämmösiä M42-liitännällä olevia linssejä. Ja tämä vaan kierretään tähän linssiin. Ja sit me voidaan vaan liittää se tähän meidän digijärkkäriin. Kaiken näköinen säätäminen, tarkennus, sun muut toimii tästä linssistä suoraan ja aukkoa pystyy myöskin vaihtamaan tästä linssistä. Se mikä näissä on just hankalaa on toi tarkentaminen, eli pitää tosi tarkkaan katsoa tuosta etsimästä, että varmasti on tarkennus kohdallaan ja kaikista varmimman lopputuloksen saa sillä, että katsoo tuosta näytön läpi ja zoomaa sinne vähän sisään, että se on varmasti oikeassa kohdassa se tarkennus, joka on todella hankalaa varsinkin suurilla aukoilla, esimerkiksi tässä. Tää on mun yksi lempilinsseistä. Tää on Helios 85mm objektiivi ja 1.5 aukolla. Ja ei vitsi, tällä tulee aivan sairaan nättejä kuvia. Se mikä näissä linsseissä on just mageeta, on se niin sanottu bokeh. Elikkä se sumeus, joka tulee, kun käytetään suurta aukkoa. Elikkä tässä tapauksessa vaikka 1.5. Se tausta, mikä sinne kohteen taakse jää, on aivan sairaan miellyttävä silmälle. Mä pidän ihan sairaan paljon näistä linsseistä sen takia, että näistä löytyy semmoista luonnetta, mitä ehkä näissä huippuobjektiiveissa nykypäivänä ei niinkään ole. On pyritty kaikki mahdolliset linssivirheet korjaamaan, mikä toisaalta joissain tapauksissa onkin just se juttu, mihin pyritään. Mutta varsinkin niin kuin potretteihin ja tämmöisiin, niin on mukava saada tunnelmaa tämmöisillä linsseillä. Mitäs sit, jos se linssi ei meekäs sun kameraan? No, mehän voidaan ottaa kuvia silti, vaikka se ei mene siihen. Ja tällä tavalla, kun otetaan niitä kuvia, saadaan semmoisia aivan sairaan nättejä valovuotoja, eli light leaksejä siihen kuvaan. Ja tällä tavalla pystyy saamaan siihen kuvaan semmoista pientä tilt-shift-efektiä myöskin. Ja tilt-shift-efektiä saa myöskin tällä Lens Baby-linssillä, mikä on myöskin meitsin yksi lemppari-linssi. Sen takia, että tää on myöskin todella monipuolinen, koska tähän pystyy vaihtamaan. Tässä yhdessä linssissä on käytännössä monta eri linssiä, koska tänne pystyy vaihtamaan optiikan. Eli tässä on esimerkiksi tämmönen 50mm objektiivi, tässä on fisheye-linssi, tää on semmonen oikein niinku ihan pyöreä kuva, mikä tällä tulee. Ja nää vaan niinku vaihdetaan tähän näin, ja napsahtaa paikalleen. Näissä myös erittäin coolia on se, että sä pystyt vaihtamaan tänne sen aukon. Taikka näissä joutuu oikeastaan vaihtamaan sen aukon käsin tämmöisellä työkalulla, mikä tässä tulee mukana.
tämä on tämmöinen magneettilevy, mikä tänne laitetaan. Ja sä laitat tänne sisään tän aukon, ja se napsahtaa paikoilleen noihin magneetteihin, mitä tuolla sisällä on. Ja tässä siisteintä on se, että tällä saa makeita efektejä, kun siinä laittaa jonkun erimuotoisen aukon kuin semmoisen peruspyöreän. Eli näitähän voi olla siis tosi monen näköisiä aukkoja. Tuossa esimerkiksi sydän, löytyy tähteä ja kaiken näköisiä muita ihmekuvioita. Ja kun sä otat tämmöisellä kuvan, esimerkiksi tää tähti, niin kaikki ne semmoiset valonpisteet siellä taustalla, se bokeh, se on tähden muotoisia, eli tosi siisti semmoinen efektikuva. Mä oon ottanut esimerkiksi hääkuvia tuolla sydämen muotoisella aukolla, niin vitsi, että tulee kivan näköisiä kuvia, kun siellä taustalla näkyykin pelkkiä sydämiä, kun ottaa jonkun kivan hääpotretin. Ja tällä tosiaan saa niitä tilt shift -efektejä tehtyä. Kaikista tunnetuin semmoinen efekti on, mihin usein käytetään sitä on, että kuvataan vaikka jotain kaupunkia jostain korkealta ja saadaan semmoinen vähän niinku pianoismalli fiilis siihen kuvaan. Mut tää Lens Baby on tosiaan tosi monipuolinen linssi. Tähän löytyy monia eri optiikoita, löytyy tämmöstä vähän teleobjektiiviä, tämmöstä Edge 80. Sitten löytyy tämmönen Sweet 35 -optiikka, millä saa kans siistejä. Se on sitten keskeltä tosi tarkka, mutta sieltä sivuilta se onkin sitten semmonen tosi blurrinen ja sillä saa makeita potretteja myöskin otettua. Ja ei hätää, jos ei sulla oo tommosta linssiä, noita tommosia bokeh-rinkuloita pystyy itsekin askartelemaan sillä tavalla. Tässä on esimerkiksi tämmönen Canonin 50mm 1.8 linssi. Tää on tosi yleinen, halpa, hyvä linssi. Sä pystyt askartelemaan tähän eteen pahvin palasen ja tekemään siihen sen aukon, minkä sä haluat. Vaikka nyt tähti, taikka sydän, taikka joku tämmönen. Ja silloin kun ottaa niitä kuvia 1.8 aukolla, niin niistä bokeh-palloista tulee sen muotoisia, minkälainen juttu siinä edessä. Hauska kikka, kannattaa kokeilla. Sitten myös semmoisen hauskan vinkin voisin antaa teille. Eli jos teillä on semmoinen peruskittilinssi, mikä tulee vaikka sen Canon 700D tai jonkun tämmöisen mukana, niin jos sulla ei makrolinssiä, jos sä haluaisit ottaa makrokuvia, niin ota se linssi, tai se linssi irti siitä, käännät sen väärinpäin ja pidät sitä tässä näin. Sitten kun sä katot tosta läpi, niin sä pystyt tarkentamaan aivan sairaan lähelle. Mä oon tällä tavalla ottanut muutamia makrokuvia, kun mulla ei semmoista varsinaista makrolinssiä ole. Ja vitsi, että pääsee aivan super lähelle. Tää onnistuu kyllä muillakin linsseillä. Tääkin on melko hankalaa. Ja esimerkiksi aukkoa on tosi vaikea säätää, ellei sulla ole tommoista manuaalisti säädettävää linssiä. Mutta jos sä haluut vaihtaa aukkoa, niin sun pitää tehdä silleen, että sä valitset sen aukon täältä kamerasta ensin ja painat täältä tätä aukon esikatselunappulaa ja silloin otat sen irti. Esimerkiksi jos otat ulkona makrokuvia, niin 1.8 aukko esimerkiksi tässä tapauksessa voi olla pikkasen liian suuri. Niin se, että pistetäänkin tonne vähän pienempi aukko, joka jää tänne päälle, kun sä painat tota aukon esivalintaa samalla pohjassa, kun otat tän irti, niin saadaan myöskin vähän semmonen suurempi tarkennusalue. Ja silloin nämä makrokuvatkin näyttää pikkasen tarkemmilta. Nämä on tämmöisiä tekniikoita, tämmöisiä hauskoja kikkoja, mitä voi kokeilla. Noi ei ole missään tapauksessa kovin helppoja, mutta noi on semmoisia kivoja kikkoja, mitä voi himassa kokeilla. Varsinkin tämä makrokuvaus ja toi, että askartelee tuohon semmoisen pahvin palaseen ja laittaa jonkun erimuotoisen aukon siihen, niin saa oikeasti tosi hauskan näköisiä kuvia. Nämä tämmöiset vintage-linssit ei myöskään ole kovin kalliita. Näitä löytyy eBaystä aika halvalla. Jos teillä on kotona joku vanha kamera, niin siitäkin voi ottaa sen linssin hetkeksi lainaan, laittaa siihen tommosen adapterin, minkä saa muutamalla kympillä, ja pistää sen tohon noin digikameraan kiinni ja katsoo, minkälaisia kuvia sillä tulee. Ja esimerkiksi tää Helios 44M on yksi maailman yleisimpiä linssejä, että näitä varmasti löytyy kyllä. Saa mielenkiintoisia, vähän erikoisempia tuloksia aikaan tämmöisillä linsseillä. Mä laitoin kyssäriä metsin Snapchattiin ja katsotaan, mitä kysymyksiä täältä on tullut. Mistä ostat kamerat yleensä? Mä ostan ne Pro Rajala Shopista. Miten linssejä kannattaa hoitaa? Ja näitä kannattaa hoitaa sillä tavalla, että puhdistaa niitä tämmöisellä ilmapumpulla. Sitten tämmöisellä mikrokuituliinalla pystyy
pyyhkimään kaiken näköiset muut liat siitä pois. Kannattaa käyttää myös semmoisia UV-filttereitä, jotka ehkäisee naarmuuntumista. Sieltä kysyttiin, että mikä on mun lempilinssi tällä hetkellä, ja kyllä mä sanoisin, että se on tää venäläinen vanha linssi. Tää on todella hankala käyttää, mutta silloin kun se tarkennus osuu kohdalleen, niin saa kyllä tosi nättejä kuvia. Minkälainen linssi on hyvä aloittelijalle, ja kyllä mä sanoisin, että se kittilinssi, mikä tulee sen paketin mukana, minkä sä hommaat, taikka joku tämmönen muu zoom-objektiivi, se on semmoinen hyvin yleispätevä. Jos mä hommaisin uuden kameran nyt, niin mä hommaisin ehkä sen rungon erikseen, ja siihen pikkasen valovoimaisemman tämmösen zoom-objektiivin esimerkiksi 2.8 aukolla. Niitäkin löytyy kohtalaisen halvalla, jos viittii muutaman satkun laittaa ylimääräistä. Minkälaista linssiä olisi hyvä käyttää videokuvaukseen, ja sillä nyt ei sinänsä ole väliä. Joku semmoinen valovoimainen on totta kai aina plussaa, mutta sitten ND-filtteri siihen objektiiviin on aika kätevä. Tällä pystyy leikkaamaan sitä valoa. Silloin pystyy käyttämään suurtakin aukkoa vaikka pihalla kun kuvaat, ja pystyy käyttämään sitä 1-50 valotusaikaa, mikä on videokuvauksen optimaalinen. Mikä ohjelma on hyvä kuvien muokkaamiseen? No ehdottomasti Lightroom ja Photoshop. Lightroom on siitä kätevä, että siinä pystyt säätämään valotukset tosi moneen kuvaan kerralla, ja sillä onnistuu tosi monienkin kuvien muokkaaminen erittäin nopeasti ja kätevästi. Ja Photoshopissa pystyykin sitten tekemään vaikka mitä ihmeitä sille kuvalle. Mielipide täydenkennon kamerasta. Omaan käyttöön se on ainakin paljon parempi kuin semmoinen kroppikenno. Niissä nämä objektiivit pääsee paljon paremmin oikeuksiinsa ja henkilökuvauksessa muutenkin mun mielestä paljon parempi. Kroppikenno on sitten ehkä lintukuvaajille ja urheilun kuvaajille ehkä pikkasen parempi, koska siinä pääset pikkasen lähemmäs niitä kohteita, koska se kroppaa sitä kuvaa. Mutta esimerkiksi nämä vintage-linssit ja etenkin tämä Lens Baby-objektiivi toimii kaikista parhaiten semmoisella täydenkennon kameralla, kuten tämä 5D Mark III, millä mä kuvaan. Ja viimeisenä, mikä on paras tapa opetella kuvaamaan, no se on juurikin se, että sä itse otat asioista selvää, katot vaikka tämmöisiä videoita, meet tonne pihalle ja kuvaat. Tän oppii vaan nimenomaan kuvaamalla. Mä oon itse opiskellut. Mä en oo käynyt mitään varsinaisia valokuvauskouluja. Toki nekin on varmasti hyviä ja siellä oppii nopeasti tiettyjä juttuja, mutta se oma oppimisen halu pitää olla todella palava. Itse ainakin opin silleen kaikista parhaiten, kun itse testaan. Toki kirjoista ja joka paikasta saa ideoita ja netistä löytyy muutenkin tosi hyviä tutoriaaleja. Kyllä sulla pitää olla semmoinen tietynlainen intohimo tähän, jos sä haluat oikeasti oppia. Itse ainakin pystyn käyttämään vaikka tunteja YouTuben ääressä katsellessa videokuvaus- ja valokuvaustutoriaaleja. Ne on erittäin mielenkiintoisia omasta mielestäni ja silleen sitä oppii kaikista parhaiten, kun kokeilee itse. Ja myöskin se, että menee semmoisiin oikeisiin kuvaustilanteisiin, hankkii jotain kuvauskeikkoja, niistä oppii aina aivan sairaan paljon. Myöskin se, että käy jonkun itseään kokeneemman kuvaajan kanssa valokuvailemassa, niin ne on kans todella opettavaisia kokemuksia. Ja kyllä tuon valokuvauksen perusteita ainakin oppii todella nopeasti, mutta semmoisen valokuvaussilmän hankkimiseen voi mennäkin sitten paljon kauemmin aikaa. Kiitoksia, että katsoit videon. Toivottavasti tästä saitte jotain kivoja vinkkejä ja kikkailuideoita itsellennekin. Jättäkää kommenttia ja kyssäreitä tonne kommenttiboksiin, niin meitsi voi vähän vastailla sinne. Kiitoksia Rajalalle uuden 5D:n lainaamiseen. Se oli siisti kokemus päästä myöskin sen kanssa kikkailemaan. Me nähdään ensi videon merkeissä. Se on morjes!